31, Länsman, Wikström, Kuivalainen, Tryyki ja sitten Benhän. Länsmanni ulkoa. Mutta tiukka on vääntö, sillä nimittäin on koko nippu nyt sitten 10-15 metrin säteellä siinä. Ja katsotaan miten lähdetään taktikoimaan. Ensimmäistä kierrosta tulhan, siellä on ensimmäiset lähdössä jo lisäleikille. Länsmanni ottaa ensimmäisen kierroksen täyteen, perässänsä Kuivalainen. Kuivalainen lähtee lisäleikille sieltä. Wikström tulee myös ja lähtee lisäleikille ja hyppyrillä siellä sitten Tryyki tuolla pitkällä takaa suoralla. Länsmanni jatkaa tätä lyhyttä kierrosta. Tryyki lähtee hoitamaan toisen lisäleikin saman tien pois. Ja näyttää, että Wikström on sitten tuolla toisella lisälenkillä käymässä tällä hetkellä. Ja katsotaan, miten tämä taktikointi auttaa. Tryyki pääsi siellä puikkaamaan Länsmannin ohi. Länsmanni lähtee tuonne toiselle lisälenkille. Ja näin saadaan tilanne siinä. Tryyki numerolla 91. Wikström numerolla 34. Kuivalainen numerolla 199 ja Länsmanni tulee sieltä numerolla 666. Länsmanni lähtee ottamaan siitä toisen lisälenkin eli hyppyrin myös pois. Tryykillä molemmat lisälenkit on ajettuna, eli ei hätää sen kanssa. Ja siellä näyttää nyt Kuivalainen olevan sitten myös ajamassa tuota pitkää takalisälenkkiä. Ja sieltä tullaan hyppyrille ilmassa Tero Kuivalainen. Ja sieltä tullaan Länsmanni, Tryyki, Kuivalainen, Wikströmmi. Tällä hetkellä Länsmanni vahvoissa asetelmissa. 2021 Tahkon Openin A-finaalissa. Onko näin, että Norjan mies Kautokeinosta tulee ja ottaa ja nappaa tämän porukan korkeimman paikan. Tryyki haastaa selän takana. Siitä lähdetään viimeiselle kierrokselle. Ja tämä on nyt kahden kauppa. Länsmanni Tryyki aukaisee viimeistä kertaa tuonne takapojuille. Länsmanni eellä. Tryyki aivan kannassa kiinni. Tiukille menee, mutta kyllä se näin on, että voitto lähtee. Niilas Jouna! Länsmannille, niinköhän tuli aivan viime metreillä Tryyki siihen rinnalle. Mahtava huipentuma. Ja nyt siellä sitten aletaan vielä ajamaan kunniakierrosta. Pojat ei tainnut ruutulippua siinä nähäkään, nimittäin sen verran tiukka oli fokus tuossa. Ja nyt sitten pitää kyllä melkein videotarkastus tuosta vielä nähdä, että mikä oli homman nimi. Nimittäin Tryyki katsoo, että nyt tullaan maaliin. Ja ruutulippu heilu kyllä siellä jo edellisellä kierroksella. Ja näin me otetaan vielä sitten siitä tuomaristolta varmistus tähän, että mikä on virallinen lopputulos. Mutta olipahan huikea vääntö. Antakaa meidän kuljettajille raikuvat aplodit.